Oikein hyvää iltaa, arvoisat katsojat, ja tervetuloa Espoon kasvu- ja opetuksen toimialan turvailtaan. Turvailta on järjestetty sen vuoksi, että tänään annamme teille vastauksia teitä huolestuttaviin kysymyksiin. Kiitoksia kaikille kysymyksistä. Niitä on tullut 10. Mukanani täällä tänään istuu 2 asiantuntijaa. Kaisa Rissanen, juristi someturvasta, meidän erittäin tärkeästä yhteistyökumppanista. Ja täällä toisella puolella komissaari Hannu Väänänen, myöskin erinomaisen tärkeä yhteistyökumppani Länsi-Uudenmaan poliisilaitoksesta. Menikö oikein? Joo, kiitos. Kyllä, kiitos. Ja oikein mukava saada teidät mukaan. Ja jos te, jotka olette lähettäneet kysymyksiä meille, koette, että juuri teidän kysymykseenne ei ole tullut vastausta, laittakaa minulle tulemaan sähköpostia, lupaan, että vastaan, ja jos en tiedä, niin kysyn itseäni viisaammilta. Aluksi ihan muutama sana Espoosta yleisesti. Yleisimmät kysymykset koski kiusaamista. Mulla itselleni on pitkä 30 vuoden opetuskokemus takanani niin peruskoulusta kuin lukiostakin. Kiusaaminen on yksi meidän koulumaailman vastenmielisimpiä ilmiöitä ja siitä todella pitäisi ja halutaan päästä eroon. Meillä on Espoossa sen suhteen nollatoleranssi. Monet teistä kysyivät, että mitä me olemme tehneet. Jos menette nettiin ja laitatte sinne hakusana kiusaaminen Espoo, sieltä löydätte kouluille ja huoltajille ja lapsille tehdyt menettelytapaohjeet, mitä tehdään silloin, kun joudut kiusaamisen kohteeksi ja mitä koulujen odotetaan tekevän. Teemme parhaamme, mutta kun meillä on tässä järjestelmässä yli 35 000 peruskoululaista, yli 7 000 lukiolaista, en virkamiehenä valitettavasti voi luvata teille, että ei koskaan enää. Mutta todella teemme parhaamme, että tästä irti pääsisimme. Paljon vakavampi kysymys vielä kuin kiusaaminen oli viime keväänä Vantaan Viertolan koulussa tapahtunut ampumistapaus. Monet teidän kysymyksistä koskivat myöskin sitä, miten koulut ovat tällaiseen varautuneet. Me olemme varautuneet siihen. Opetushan on lainsäädännön mukaan, Kaisa ehkä vahvistaa, se on julkista. Opetusta voi tulla seuraamaan, mutta jokaisessa koulussa edellytetään, että vieras tunnistautuu, hän ilmoittautuu koulun vahtimestarille, rehtorille tai sitten jollakin opettajalle ja sitten sovitaan, hän saa liikkua koulussa, mutta hän ei saa häiritä sitä koulun päivittäistä työtä. Ja näin ymmärtääkseni on Espoossa toimittu, vaikka volyymit on isot, niin hyvin harvoin tulee omiin korviin sellaisia juttuja, että kouluihin olisi ehdoin tahdoin tunkeuduttu häiritsemään sitä opetusta. Enemmänkin koulut on sitten koulujen ulkopuolella erilaisen ilkivallan kohtana, joka sekin on ikävää, koska lasku maksaa aina espoolainen veronmaksaja. Sitten mitä kiusaamisen eteen voidaan tehdä? Meillä on hyvin erilaisia kouluja. Osassa kouluissa on yhteisöohjaajia. He ovat henkilöitä, joilla on joku sosiaalialan koulutus. Ja he ovat siellä kouluarjessa oppilaiden keskuudessa, katsovat, että jokainen lapsi voisi hyvin, menevät puhumaan yksinäisille lapsille, pitävät huolta erityisesti siitä, että kouluissa ei mitään väkivaltaisia purkauksia synny, ja näistä yhteisöohjaajista meillä on erittäin hyvät kokemukset. Jotkut teistä oli sitä mieltä, että tällaiset pahoinpitelijät ja muut pääsevät ikään kuin koira veräjästä, että yhteiskunnalla ei ole keinoja hillitä. Kyllä yhteiskunnalla omasta mielestäni on, koteihin olla aina yhteydessä. Kouluilla on omat laista löytyvät rangaistuskäytänteensä, mutta sitten tällaisissa todella tiukoissa jutuissa otetaan käyttöön lastensuojelutoimet, ja jos mikään muu ei auta, niin sitten voidaan keskustella jopa huostaanotosta ja lapsen kouluympäristön vaihtumisesta. Eli
kyllä meillä keinoja on ja keinoja joissakin tapauksissa myöskin käytetään. No oikeastaan lopetan tällä kohtaa tähän ja luovutetaan puheenvuoron seuraavaksi komissaari Hannu Väänäselle. Mikä on, Hannu, poliisin tilannekuva? Vielä ainakin hymyilyttää. Kiitoksia. Siis poliisitilannekuvasta sen verran, että kyllä niin kuin lähtökohtaisesti Espoo ja Espoon koulut on hyvin turvallisia paikkoja. Tietysti meillä on sitten poikkeustapauksia ja tapauksia, joissa kouluissa sitten on häiriöitä ja jopa jonkunnäköisiä vaaratilanteita. Mehän tehdään poliisin ja Espoon opetuspalvelun kanssa jatkuvaa yhteistyötä kouluturvallisuuden kanssa ja se on ihan jopa päivittäistä se konsultaatio, mitä meillä tehdään erilaisista tilanteista ja yhdessä on muodostettu sitten niitä toimintatapoja, millä poliisi tietää ja opetuspalvelut tietää ja koulut tietää, missä asioissa toimitaan milläkin tavalla. Ja poimin tähän nyt muutaman asian niistä kysymyksistä, mitkä tuli tuolta katsojilta. Ja yksi semmoinen, näette minkälaisessa aikajärjestyksessä, mutta ensimmäisiä, mitkä siellä oli, niin oli tietysti huoli tästä nuorten tilanteesta ja kysymys, että onko Espoossa niin sanottua jengiytymistä. Ja meillä on julkisuudessakin keskusteltu sitä, että meillä on tämmöisiä ryhmiä, jotka tämmöistä katujengi-ideologiaa noudattaa ja siinä tekee rikoksia sen yhteydessä. Se on Espoossa sitä on muutamissa paikoissa, sehän on paikkasidonnaista semmoinen jengiytyminen. Se, mikä sen ehkä huolestuttavin piirre on se, että meidän nuorten rikoskäyttäytymissä näkyy tämmöinen rikokseen syrjäytyminen ja jengikäyttäytymisen ajattelutapa, joka on jollain tavalla niillä nyt muoti-ilmiönä ja se valitettavasti näkyy siellä ja siihen liittyy nämä väkivaltainen käyttäytyminen sitten ja siihen kun lisätään sitten tämä nuorten ajattelemattomuus ja ymmärtämättömyys niiden seurauksista, niin se tekee siitä sitten haastavan ilmiö. Joku vanhemmista kysyy, että onko huumeita helppo hankkia Espoossa, niin jos joku haluaa huumeita Espoossa, niin kyllä se on suhteellisen helppo hankkia. Tämä huumausainekauppa niin ei ole enää sellaisia tummia mustiin pukeutuneita lierihattuisia miehiä, jotka seisoo jonkun urheilukentän laidalla ja sitten myy taskusta pillereitä tai huumeita, vaan tämä on nuorten huumausainekaupassa on siirtynyt kokonaan tuonne käytännössä niin internetin maailmaan ja siellä salattuihin keskusteluryhmiin. Ja se on hyvin haastavaa tunnistaa ja usein käy vielä niin, että se myyjä ja ostaja ja välittäjä niin ei välttämättä koskaan edes kohtaa toisia ja rahaliikenne on siellä. Tämä on vanhempia niin suoraan sitä huumausaineiden käyttöä ja huumeiden kauppaa niin vaikea huomata, mutta nämä tuottaa aika suuria rahallisia hyötyjä, että jos kotiin rupeaa ilmestymään kalliita vaatteita ja kultakäätyjä ja tämän tyyppistä varallisuutta, joka omasta mielestä perheellä ei ole varaa, niin kannattaa aina miettiä ja keskustella lapsen kanssa, että mistä se mahdollisesti on tullut. Sitten yksi iso asia, mikä tässä tuli Harikin puheenvuorossa, niin kiusaaminen ja miten kiusaamista torjutaan. Ja näin poliisin näkökulmasta ehkä se kiusaamisessa pitää ymmärtää se, että me ehkä vähän liikaa kiusaamisella annetaan semmoinen väheksymisen sateenvarjo sille toiminnalle, mitä siellä tapahtuu, koska hirveän usein tämä kiusaaminen niin sisältää vakaviakin rikoksia. Siellä on pahoinpitelyä, siellä on kunnianloukkausta, siellä on vainoamista, siellä on yksityiselämään loukkaavan tiedon julkista esittämistä, siellä on seksuaalisiin tekoihin pakottamista ja ne sisältyy sinne kiusaamiseen. Ja meidän pitäisi ehkä enemmänkin, kun joku sanoo, että sitä kiusataan, niin ruveta katsomaan, että onko siellä jotain rikoksia, koska ne on hyvin usein sitten sellaisia, joista on viranomaisten velvollisuus ilmoittaa poliisille. Mä en nyt puhu siitä, että joku joskus nimittelee tai semmoista niin kuin lasten normaalia sosiaalista kanssakäymistä, mutta sitten kun se rupeaa aiheuttaa sille lapselle tuntemuksia, että se rupeaa vaikuttaa hänen elämäänsä haitallisesti tai tulee fyysisiä vammoja tai väheksymistä, niin silloin siitä pitää ilmoittaa koulussa opettajille ja sitä kautta eteenpäin vanhemmille. Sitten vanhemmat käy ja koulu käy keskustelua sitten lastensuojelupoliisin kanssa siitä asiasta. Et se on oikeastaan se paras keino torjua sitä kiusaamista, tunnistetaan, että missä vaiheessa se rikokseksi tulee ja sitten saatetaan se viranomaisten tietoon. Koulu, jos minulta kysyttiin koulultakin yhteisesti, että miten näihin puututaan näihin asioihin, miksei joistain asioista tehdä
rikosilmoituksia tai tuntuu, ettei tehdä rikosilmoituksia. Täytyy kuitenkin muistaa, että kouluilla on se lain velvoite tehdä esimerkiksi pahoinpitelystä se lastensuojeluilmoitus ja rikosilmoitus. Ja me kyllä tiedetään tämä niin kuin kouluissa ja poliisissa tietysti, mutta vanhemmille se ei välttämättä aina näy sitten. Sitten me tehdään tietysti viranomaisratkaisuja siitä, miten niiden tutkintaa jatketaan, että se on se koulu, millä koulun omat sanktiot ja rajoittamistoimet ja opetusjärjestelyt ja sen lisäksi muiden viranomaisten toimet, niillä me yritetään sitten yhdessä puuttua niihin rikoksiin siellä. Tämä rikosilmoitus, niin sehän on äärimmäisen helppo tehdä esimerkiksi netissä. Jos epäilee, että oma lapsi on joutunut rikoksen kohteeksi tai jonkun toisen lapsi on joutunut rikoksen kohteeksi, niin netissä ilmoitus poliisin sähköisillä sivuilla. Sieltä se tulee suoraan meidän tutkintaan, se jatkuu. Se on kaikkein nopein tapa saada asia poliisin esiselvityksiä sitten tutkintaan. Sama lastensuojeluilmoitus, niin se pystytään hyvinvointialueen sivulta, niin kuka tahansa pystyy tekemään lastensuojeluilmoituksen, jos kokee, että lapsi on vaarassa tai joutunut rikoksen uhriksi tai muuten on ongelmissa se lapsi. Ja sitten lastensuojeluviranomainen tekee sen harkinnan sitten, että miten ryhtyy niihin toimenpiteisiin. Tämä verran piti sanoa lastensuojelun mielestä, vaikka siellä työskentele. Joo, itse asiassa voi kommentoida. Me ollaan tänään viimeksi tavattu Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen myöskin lastensuojelusta vastaavia henkilöitä ja keskusteltu sitten, kun sielläkin on tietysti kovat paineet. Mutta me ei saada tyytyä siihen, että tehdään vain lastensuojeluilmoitus. Kiusaaminen on niin vaikea. Mä oon vanhana rehtorina tavannut 10 oppilaita, joilla peruskoulun jälkeen on ollut kovat traumat siitä, että jokainen koulupäivä on ollut tuskaa ja kiusaa, että se jättää ihmisiin todella syvät haavat. Ja se, mikä täytyy sanoa tähän nuorten rikollisuuteen tällä hetkellä ja väkivaltarikollisuuteen liittyy, niin niistä pitäisi aina vanhempien tehdä se rikosilmoitus. Siihen liittyy näiden toimintamalliin, varsinkin näiden pitkälle tai pitemmälle rikokseen syrjäytyneiden lasten ja tähän jengiytymiseen liittyvien lasten toimintaan kuuluu erilaiset uhkailut. Se kuuluu niin kuin siihen heidän toimintatapansa. Ja ainoa keino estää sitä on se, että niistä tehdään rikosilmoitus, ne saatetaan viranomaisten tietoon, jotta me pystytään puuttumaan siihen. Muuten se kierre vaan kasvaa ja jatkuu. Että sille uhkailulle ei pitäisi koskaan alistua, vaan tehdä ne ilmoitukset. Oli se sitten fyysistä tai netissä tai missä tahansa, niin viranomaisten tieto on se asia. Meidän tehtävä on sitten estää se uhkailu. Saako tästä hyvää sitten aasinsillan tuonne kiusaamisen maailmaan, koska tekniikka on tuonut kiusaamisen ihan uuden ulottuvuuden. Somemaailman ja Kaisa on täällä sen maailman asiantuntija. Tämähän oli, kun faktahan on se, että nuorethan on siellä somessa paljon enemmän kotona kuin opettajat. Heillä on erilaisia sivustoja ja muuta ja me ei aina tiedetä, mitä siellä tapahtuu. Ja pari vuotta sitten tehtiin viisas päätös, haettiin osaamista systeemin ulkopuolelta, someturva tuli peliin, niin miten Kaisa näet kiusaamisen tai somen roolin kiusaamisen välineen? Joo, kiitos. Ja ehkä voisin ihan lyhyesti esitellä kanssa someturvan, että jos se kaikille huoltajille tuttu. Eli tosiaan me ollaan Espoossa myös tämän kaikkien huoltajien tukena ja perheiden tukena. Meiltä voi näissä kaikissa sosiaaliseen mediaan tai peleihin, mikä tahansa, mikä tapahtuu siellä digitaalisilla alustoilla, niin jos tapahtuu kiusaamista tai just ihan rikoksia, mitä Hannu tuossa hyvin sanoi, että monesti meilläkin noin 3/3 tilanteissa, vaikka Espoossa, mitä on ilmoitettu, niin ollaan arvioitu, että voi olla rikoskunnianloukkauksia voi olla, mutta sitten vaikka laitonta uhkausta ja meillä toki paljon vaikka sitten näitä lapsiin kohdistuvia seksuaalirikoksia, mistä sitten kanssa kysymyksiä oli ja tuli niihin palaan. Niin näihin voi meiltä pyytää apua ja vaikka niitä ihan ensimmäisiä neuvoja, että jos ei tiedä, että miten lähtee asiaa nyt ratkomaan tai lähestymään, niin meiltä saa sitten niitä ekoja neuvoja. Meillä on, itse on juristi, meillä on meidän ensiapuyksikköä, jossa meillä on juristeja ja sosiaalipsykologeja ja psykologeja ja kaikki me ollaan erikoistettu nimenomaan näihin sosiaalisen median alustoihin ja verkon maailmaan ja ymmärretään niitä ilmiöitä ja dynamiikkoja, mitä niihin liittyy, niin ollaan teidän kaikkien apuna sitten näissä tilanteissa. Mutta tosiaan kiusaaminen on sinne verkkoon siirtynyt ja rikollisuus myös ja se, mikä meidän ensiapuyksikön työpöydällä näkyy, niin on just se, että ihan nämä suosituimmat sovellukset, mitkä on varmasti huoltajille tuttuja, Snapchat, TikTok, niitä varmasti aika monien lapset käyttää, niin ne on myös ne yleisimmät sovellukset, missä sitten tapahtuu näitä ikäviä tilanteita ja ehkä just tuosta
kiusaamisestakin, niin sitten kun sitä siellä verkon puolella tapahtuu, niin mikä meidän tapauksissa näkyy, niin on sitten se, että helposti saa tosi isot mittasuhteet ja voi lähteä nopeasti leviämään isollekin yleisölle ja vahingot sitten siinä myös kasvaa. Mutta joo, paljon liittyy sitten näitä ikäviä seurauksia siitä, kun verkkoon kiusaaminen päätyy. Mitä kysymyksiä meille erityisesti tuli, niin liittyy siihen, miten esimerkiksi kouluissa, mitä tehdään tähän, niin ehkä tähän vielä vastauksena, että tosiaan me ollaan Someturvassa koulujen apuna ja tukena, eli myös sitten ihan vaikka rehtorikin voi pyytää meiltä sitä neuvoa, että hei, että meidän koulusta on tehty nyt tämmöinen TikTok-tili, missä kiusataan koulun oppilaita, että miten lähdetään ratkomaan, me voidaan siinäkin antaa neuvoa, ja totta kai näissä sitten, jos rikoskynnystä ylittyy, niin yhteistyö poliisin suuntaan kanssa tai meiltä sitä ohjaamista rehtoreille just tähän, että hei, täällä nyt on se rikos, ja nyt se rikosilmoitus, että voidaan olla tässä mukana kannustamassa tuohon, ja myös näitä ennaltaehkäiseviä taitoja sitten meidän myötä, että me tuotetaan myös kouluille sitä materiaalia, jotta sitten kaikki lapset ja nuoret saa niitä ennaltaehkäiseviä taitoja, mutta myös sitten henkilökunta, että ei aikuiset ole niillä samoilla alustoilla, missä näitä tilanteita tapahtuu, niin että rehtorit ymmärtää, opettajat ymmärtää, mitkä on sovellukset, mitä nyt käytetään ja mitä riskejä niihin liittyy. Ja sitten mitä kanssa sosiaaliseen mediaan liittyen monia huoltajia mietitytti siellä, niin oli se, että no miten voi käyttää turvallisesti ja vaikka, että mitkä ne somen ikärajat on Suomessa. Ja aika monen somen ikärajahan Suomessa on 13, mutta ehkä sen nyt haluan tähän vaan sanoa, että sosiaalinen media ei valitettavasti ole turvallinen myöskään 13-vuotiaalle lapselle. Ja sinnehän helposti annetaan, ryhmäkaveritkin on mennyt, niin annetaan lupa mennä nuorempanakin, mutta se mitä itse näen omassa työssäni päivittäin, niin vahva viesti kyllä kaikille huoltajille on se, että lapset ja nuoret tarvitsevat ihan iästään huolimatta paljon apua, tukea, turvaa sinne sosiaaliseen mediaan ja sen käyttämiseen. Ja se vaikka Snapchatti sepöinen haamuineen ja kirkkainen väreineen, keltainen kuva ja kivat bitmojit, tämmöiset avatar-hahmot, joilla siellä tehdään profiili, niin vaikuttaa siltä, että tämä on ihan lasten ja nuorten juttu. Mutta ne ei ole turvallisia alustoja ja esimerkiksi lapsiin kohdistuva seksuaalirikollisuus on todella iso ongelma Snapchatissa. Eli sieltä meilläkin tulee paljon avunpyyntöjä jo ihan 10-vuotiailta, 11-vuotiailta ja sitä voi kaikki ymmärtää sen, että kun sinne Snapchattiin vaikka mennään ja aletaan opettelemaan somen käyttöä, niin silloin ollaan aika haavoittuvassa asemassa. Noi oli ainakin sellaisia teemoja, mitä sieltä tuli ja ehkä yleisesti niin tämä sosiaalinen media, mikä tällä hetkellä on lasten ja nuorten käytössä, esimerkiksi TikTok, niin on hyvin, hyvin koukuttava alusta ja siellä on teknologia aika huippuunsa viety niin, että aikuisenkin on vaikea sitä vastustaa, että sinne ei jää moneksi tunniksi, jos ei ole jotain rajoituksia. Ja tämä totta kai liittyy hyvinvointiin ja siihen, mihin lapset ja nuoret käyttää aikaansa, miten aivot kehittyy ja näin, mutta myös siihen, että kuinka monta tuntia päivässä vietetään alustoilla ja minkälaista sisältöä siellä nähdään ja tältäkin kannalta sitä huoltajien tukeohjausta tarvitaan ja totta kai niin kuin tässä mediakasvatuksen osalta kouluillakin sitten oma rooli. Ja ehkä just nyt mitä tästä rikollisuudesta nyt vaikka puhuttiin, niin paljon sitä levitetään TikTokkiin, eri somealustoihin on näitä ryhmiä myös esimerkiksi Telegramissa on ollut näitä juttuja, missä on levitetty väkivaltavideoita ja muita, että siellä kanssa se on hyvä ottaa kaikkien huoltajien huomioon, että siellä myös nähdään paljon rikollista sisältöä ja laitonta toimintaa tai vähintään jossain harmaalla alueella olevaa toimintaa ja siksi niistä on tärkeää keskustella ja jutella, että mitä siellä somessa on nyt ja minkälaisia vaikutteita vaikka sieltä saadaan. Kiitos Kaisa. Tästä on ehkä helppo napata kiinni siirtyä koulupäivän aikaiseen mobiililaitteiden käyttöön. Tässä on käyty koulujen alkaessa suomalaisessa yhteiskunnassa suuri kännykkäkeskustelu. Tämä on joka syksyinen ilmiö ja Espoossa tehtiin jo viime keväänä sellainen päätös kaikille kouluille. Juristien avulla kirjoitettiin järjestyssääntöohje, joka velvoittaa lapset pitämään kaikki, me puhutaan digitaalista laitteesta, koska kännykkä on vain yksi,
niitä voi olla paljon muutakin, rannekellot on nykyään älylaitteita ja muuta. Se pysyy siellä laukussa ja ei tule sieltä pois, ellei opettaja erikseen sitten pyydä, että lapset ottaa sen esiin, koska on tärkeää myöskin viitaten siihen, mitä sanoit, niin opettaa digitaalisten laitteiden oikeaa käyttöä. Se on meillä jäänyt aika paljon lapsille viihdevälineeksi ja sitten tällaiseksi, että sen käyttöä hallitsee jotkut alustat, TikTokit ja muut, jotka ohjaa sen ihan väärään suuntaan, kun meidän nykypäivän yhteiskunta toimii niin, että varsin monet palveluthan hoidetaan mobiilisti ja kännykän avulla, eli tavallaan ei saisi mennä lapsi pesuveden mukanakaan. Eduskunta on paraikaa valmistelemassa lainmuutosta, jonka nojalla sitten kännykän tuonti kouluun voitaisiin kieltää kokonaan. Et sitä odotellessa, mutta Hannulla on kännykkäkokemuksia. Joo, siis tässä nyt tuli tässä aiheessa esille, niin täytyy muistaa, että se matkapuhelin, joka sillä lapsella on käytössä, niin se voi myös olla rikoksentekoväline. Eli jos sillä kuvataan esimerkiksi seksuaalista materiaalia toisesta lapsesta ja se lähetetään eteenpäin, niin sillä käytännössä valmistetaan ja välitetään lapsista seksuaalista materiaalia, joka on rikos, jolloin se matkapuhelin, jolla se on kuvattu tai millä se on lähetetty eteenpäin, eli välitetty, niin se on mahdollista menettää valtiolle rikoksentekovälineenä. Ja näitä tapauksia meillä on. Ja sitten se, mikä siinä pitää muistaa, että tämä koskee myös alle 15-vuotiaita. Eli sillä iällä ei ole merkitystä siinä. Eli nyt vanhempien kannattaa muistaa ja jutella lasten kanssa, että mitä sillä matkapuhelimella tehdään. Että se, että ei itse tee sitä tekoa, rikosta siinä, mutta on mukana esimerkiksi kuvaamassa sen tiettyjen materiaalien välittämisessä eteenpäin, niin se tuhansien eurojen matkapuhelin saattaa menettää valtiolle. Näitä on jo tapauksia meillä. Tai meillä on ainakin yksi tapaus ja semmoinen. Eli sekin kannattaa lasten kanssa keskustella, että mitä sillä puhelimella tehdään ja missä tilassa, mihin se on tarkoitettu. Puheenvuorossa jälkeen taitaa olla niin, että juuri äsken laski sen kännykän arvo, jonka espoolainen huoltaja ostaa lapseudensa. Niin, ja täytyy muistaa, että se lapset elää siellä sosiaalisessa mediassa. Ne on ihan erilaista kuin meidän ikäryhmiä. Eli niiden se sosiaalinen elämä on siellä. Ja jos se menettää valtiolle sen välineen, missä se sosiaalinen elämä, niin se on itse asiassa aika iso menetys. Kaikki yhteystiedot, valokuvat, kaikki tällaiset, ne on vaarassa lähteä siinä mukana. Ei se, niin kuin, se tietysti tapauskohtaista ja se käräjäoikeudessa ratkaistaan se asia, mutta näitä tapauksia on jo, että se kannattaa muistaa se. Mitäs muuten, jos kysyy sitä, että soittaako vanhemmat ja jutteletko koskaan siitä lähdekriittisyydestä? Se on vähän vaikea sana ja ymmärrys, mutta siitä, että ymmärtääkö lapset sitä, että kaikki ei ole totta, mitä siellä sosiaalisessa mediassa tehdään. Ja meilläkin on esimerkkejä siitä, että nämä lapset on äärettömän taitavia manipuloimaan toisiaan, tekemään asioita valheellisin lähtötiedoin. Eli sinne kun laitetaan materiaali, joka ei olekaan totta, ja sitten se ymmärretään totuutena, kun sitä luetaan tai katsotaan sitä, ja sillä perusteella itse lähdetään toteuttamaan jotain asioita, niin tällaisia tapauksia meillä on koko ajan enemmän ja enemmän. Et vanhempien olisi ehkä hyvä jutella siitä, että se mitä siellä joku toinen kirjoittaa sinne sosiaaliseen mediaan, niin kukaan ei tarkista, onko se totta vai ei. Joo, todella hyvä huomio ja näkyy kyllä meilläkin ja on. No, että sehän kaikki me tiedetään se, että sosiaalisessa mediassa, niin että mitä vaikka ne TikTokin algoritmit ja muissakin näissä, niin sehän tykkää siitä, että siellä leviää hyviä juoruja ja just leviää tällaisia, niin sehän näin myös monesti ja myös Jodel sitten, mikä on vaikka toisella asteella enemmän käytössä lukioissa ehkä suosituimpia näin, niin niissähän oikein, se oikein tykkää se alusta siitä, että siellä levitetään nyt jotakin juoruja ja muita, joten herkästi nämä niin kuin väärät tiedot leviävät vielä paremmin kuin oikeat tiedot ja se on näin, että varmasti ehdottomasti asiaa, mitä mediakasvatuksessa pitää ottaa huomioon ja otetaankin, mutta mitä kyllä kotonakin on hyvä jutella ja eihän niitä, vaikka paljon puhutaan, ehkä helposti aikuiset sortuu ajattelemaan, että no ne lapset ja nuorethan ne on ihan diginatiiveja, että he on kasvanut näiden puhelinten kanssa, niin kyllähän he on tosi älykkäitä ja he tunnistaa. Mutta kun eihän se niin mene, että vaikka osaisi käyttää jotain ominaisuuksia tosi hyvin siinä puhelimella tai olisi tosi nopea ottaa vaikka sen Snapchatin käyttöön, kun sen saa vihdoin ladata, niin tajuaisi heti, miten kaikki toimii. Mutta ei silti ole näitä tiettyjä taitoja, jotka kehittyy ihan myötä ja kun aivot kehittyy ja lähdekriittisyys kehittyy ja tämmöinen kriittinen ajattelukyky kehittyy. Eli näihin just tarvitaan todella paljon
aikuisten tukea. Että sitten kun mennään sinne samalle alustalle, missä on myös aikuiset, niin miten siellä toimitaan, kun itse ei ole vielä yhtä kehittyneet aivot. Kyllä, siitä kun avatarista tai siitä nimimerkistä ei voi päätellä, kuka siellä takana on. Eli meillä on sellaisiakin tapauksia, missä kaveripiiristä on löytynyt sitten luultu, että se on joku kaveri, kun tosiasiassa se onkin täysin tuntematon henkilö, jopa aikuinen, joka on tekeytynyt lapseksi ja ajautunut sitten oman lapsen vaikutuspiiriin. Niissä ollaan kyllä tosi herkkänä nimenomaan sen takia, että monet lapset ja meistä aikuisistakin monet luulee, että kun netissä esittäydytään verkossa jollain naamalla ja nimellä, niin meillä ei ole mitään varmuutta, että kuka siellä takana on se henkilö, ellei me olla henkilökohtaisesti sovittu, että mä esiinnyn tällä nimimerkillä ja tällä naamalla. Me aikuisetkin ollaan liian hyväuskoisia, saati sitten lapset, jotka opettelee sitä vasta. Niinpä, ja tuosta oli itse asiassa yksi kysymyskin liittyen just tähän grooming-ilmiöön, eli lasten houkuttelemiseen seksuaalirikoksiin, että miten oman lapsen saisi ymmärtämään sen, että siellä nimimerkin takana voi olla kuka tahansa ja vaikka aikuinen, niin just näin, että sitä keskustelua tarvitaan ja sehän on todella helppoa tehdä sinne esimerkiksi Snapchattiin, kun ei tarvitse edes kuvaa mistään keksiä, vaan tehdä se avatar. Ja totta kai tässä on paljon generatiivisesta tekoälystä ollut viime vuosina keskustelua ja siitä, miten voidaan myös generoida helpommin ja helpommin kuvia. Eli toki myös tekoälygeneroitujen aidon näköisten kuvien tekeminen on helppoa. Eli kaikki tämmöinen väärän tiedon levittäminen, väärällä profiililla esiintyminen ja kaikki on nykyään todella helppoa ja se vaatii aikamoista luovimista ihan meiltä kaikilta. Tuon takia on tosi tärkeää, että kouluissa lasten kanssa yhdessä keskustellaan lapset, jotka on myöskin keskenään sitä tietoa. Ja meillä lähdekritiikki kuuluu, niin kuin itsekin sanoit, opetussuunnitelmiin useimmissa aineissa. Ja lapset, jotka on syntynyt kuvien maailmaan, niin kyllä he on kohtuullisen taitavia näkemään, mutta kun tekniikka on kehittynyt, yksi itseäni huolestuttavaa on se, että lapsille tarjotaan teknologian kautta erilaisia terveysihanteita. Tietokone rakentaa ihmisiä, joita ei ole olemassakaan. Ja sitten lasten terveyskäyttäytyminen voi muuttua, kun he tavoittelee tällaista ihannetta, joka on vain tietokoneen luomassa. Mutta tuohon liittyen yksi tämmöinen lieveilmiö on vaikka ollut nämä alaston kuvat, joita tehdään tekoälyllä. Eli sitten taas kyllä, kun jotakin tarkoitusta varten halutaan etsiä sovellusta, niin helposti kyllä sitten löydetään. Kyllä kaikkea. Nämä on lasten ja nuorten tiedossa kaikki. Ja sen takia meillä on nyt, viime vuonna käynnistettiin jo sellainen iso ohjelma meidän opettajille. Se oli tällainen tekoäly 1, että opettajat ymmärtäisivät, mihin kaikkeen sitä voi käyttää. Sen taustalla on tietysti se, että oppilaathan teettää helposti, jos tehtävämuotoilu on kovin löperö, niin yksikin luottamuksella nuvalainen kertoi mulle, kuinka hän on sitä käyttänyt Espoon nuorisovaltuusto, kun kysyi vaan, että voiko avata mulle, opettaa vanhalle taatalle, niin hän sanoi, että harjoitustyön lukioon niin 30 sekuntia kiitettävä tuli, ei hän itsestään ole kehittynyt lukio. Mutta meidän täytyy opettaa sitten, että näihin ei ole tarkoitettu, että onneksi meillä on lukiossa on vielä päättötutkinto, jossa ei ole sitä tekoälyä. Sitten koittaa se, jos sanoo, niin tuomiohetki. Mutta hän oli todella fiksu nuori ja siinä oli muitakin ja juteltiin, mutta se yleinen keskustelu ja se, että sitä käydään koulussa, koska jokainen lapsi, joka jää yksin sen kanssa, miettii sitten, että eikö mä vaan osaa tai mun kuuluu tehdä näin. Mutta kun lapset keskenään keskustelee, ne toteaa, että nämä on niitä tosi negatiivisia lieveilmiöitä, joihin pidä lähteä. Et ehkä siinä voisi olla se koulun kasvatustehtävä. Kyllä, ja varmasti kaikilla, mitä itse käyn vaikka oppilaille pitämässä oppitunteja tästä someturvallisuusteemasta, niin kyllä heillä aina niitä kokemuksia on tosi paljon, mitä jakaa. Ja just se, että varmasti kun huoltajatkin on kiinnostuneita ja haluaa kysellä ja keskustella, niin varmasti kerrottavaa kyllä löytyy, mutta sitten se helposti jää taatella, että kun se on siellä puhelimella, niin niitä ei välttämättä, kun siellä ollaan kavereiden kanssa siellä alustoilla, niin sitten siitä helposti tulee semmoinen juttu, mistä jutellaan enemmän kavereiden kanssa, jos ei sitten niitä aktiivisesti itsekin vähän kysellä, että mitäs kaikkea siellä on tänään vaikka nähnyt ja onko joku mietityttänyt ja näin. Näin se on. Tuohon
palaan vielä, kun Hannu jo vähän valaisi sitä, että meillä on se kehityskulku ja että systeemikin tuottaa lapsia tai nuoria, jotka saattaa eksyä näihin jengeihin, niin yksi keskeinen asia, mihin vetoan, että kodit seuraa sitä, että teidän lapset todella käy koulua. Mulla on itselläni uravaralta yksi kokemus, että lapsi aamulla ilmoitti lähtevänsä kouluun, ei koskaan tullut ja perhe oli tavattoman yllättynyt, kun sitten lopuviime otettiin yhteyttä, että missä se lapsi on, mihin hän oli mennyt. Hän käytti aikansa ihan jossakin muualla ja oli vähän siinä kintaalla, että lähteekö johonkin muuhun porukkaan kuin siihen fiksujen koulukavereiden sun porukassa. Joo, siis tämä on, just juteltiin tuossa joku aika sitten, niin on itse asiassa yllättävän yleisempää kuin luulinkaan. Siis täytyy muistaa, että suurin osa meidän nuorista ja lapsista niin käy koululla ja elää nuorten normaalia elämää, missä ne koheltaa ja säätää ja härveltää ja välillä tekee kolttosia. Se kuuluu siihen lasten elämään ja elämän opetteluun ja se on aina ollut näin. Mutta nyt esimerkiksi nämä minulle ja yllättävän monelle vanhemmalle, joiden lapset on sitten ollut meillä selvittämässä jotain rikosta ja sitten kun ruvetaan selvittää asiaa, että kun vanhemmat kuvittelee, että lapsi aamulla lähtee kouluun, niin ei se itse asiassa ole ollutkaan koulussa, vaan se on jossain muualla ja aivan väärillä jäljillä ja valitettavasti aina välillä sitten myös rikoksen poluilla. Ja vanhemmilla on ollut täysi usko siihen, että lapsi on siellä koulussa, missä siis Suomessahan koulu on heti kodin jälkeen turvallisin paikka. Näinhän me ollaan se haluttu aina ja näin se ymmärrys meillä on, että yhtä turvallinen paikka on vähintään kuin koti. Ja niin nyt kun se ei olekaan siellä koulussa, niin kukaan ei tiedä, missä se lapsi sitten on ollut. Ja se on tullut vanhemmille yllätyksenä. Tuossa joku vanhempi kysyikin tuossa kysymyksissä, että pitäisikö lapsi saattaa kouluun, tai ehkä vähän kääntäen, hän ehkä tarkoitti sitä, että onko se koulumatka niin turvattu, että lapsi pitäisi saattaa, niin ei se sen turvallisuuden takia. Mä ehkä kääntäisin silleen, että kaikki se aika, mikä me aikuisina annetaan niille lapsille ja vanhemmille niille lapsille, oli se sitten vähimmillään vaikka se koulumatkan saattaminen tai ihan mitä tahansa, niin se aika, mikä me lapsille annetaan, että ne kiinnittää huomioon siihen meidän järjestämään tekemiseen, oli se sitten lautapelien pelaaminen tai kirjojen lukeminen tai jalkapallo tai joku kallis harrastus tai lenkkeily tai ihan mikä tahansa, niin kaikki se pelaa aikaa pois siltä väärältä asialta ja niiltä haitallisilta asioilta. Mutta jos me jätetään lapsi yksin keksimään itse sitä toimintaansa, niin siinä on hirvittävä riski, että se ajautuu sinne väärille urille pikkuhiljaa. Ei se tapahdu hetkessä eikä kahdessa, mutta jos se tavallaan ilman sitä meidän seuraa, ei ole tarkoitus, että sen tekemisiä valvotaan, vaan että me annetaan aikaa, kun ne lapset haluaa sitä meidän, se lapsien niin kuin lähtökohtaisesti lapsi haluaa vanhemmiltaan aikaa, mutta se pitää antaa alusta asti ja jatkaa sitä. Vähän niin kuin koirapennu ottaa, että siitä on vastuu ja velvollisuus. Sitä ihan samalla tavalla siitä lapsesta. Sä et voi ulkoistaa sitä kasvatusta sinne kodin ulkopuolelle, että joku muu hoitaa tätä, että lapsi itse järjestää oman juttunsa, vaan sille pitää antaa sitä omaa aikaa jollain tavalla, jotta se pysyy pois sieltä harmintialta. Se on kaikkein paras keino estää niitä rikoksia ja häiriöitä. Ei ne tuu ne kolttosia tekevät kaverit siihen viereen, jos sä järjestät sinne tekemistä. Tai jos esimerkiksi joku vanhempien porukka järjestää niille lapsilleen yhdessä jotain tekemistä kaveripiirille. Siellä on joku niistä vanhemmista vähän niin kuin järjestelemässä sitä asiaa. Tämmöisiä asioita kannattaa niin kuin siellä kotona tehdä alusta lähtien. Nämä on sellaisia asioita, mitkä esimerkiksi me ollaan huomattu tuossa poliisitutkinnassa on jostain syystä puuttunut sieltä. Eli ne vanhemmille tulee tosi usein nämä nettirikosten ongelmat tai fyysisten rikosten ongelmat nimenomaan siellä niin kuin niiden osalta, jotka tekee niitä rikoksia. Se tulee todellisena yllätyksenä. Heillä ei ole mitään käsitystä, mitä se lapsi on. Miten sillä on ollut aikaa tehdä näitä asioita. Siinä onkin se pointti. Siinä on se pointti, että omalta uraltani muistan, mitä tavallaan niin kuin ymmärtää, että sä vanhempana oot viimeinen, joka suostuu näkemään lapsessaan sen pahan. Koska kaikkia me halutaan jälkikasvussa nähdä, että ne kasvaa, ja niin kuin Hannu tuossa kauniisti määritteli, hyviä, terveitä aikuisia. Ja kun puhuit kasvatusvastuusta, niin kyllä systeemi edelleenkin Suomessa on se, että koti kasvattaa, koulun tehtävä ihan lakisääteisesti on tukea sitä kodin tekemää kasvatustyötä. Että meillä pitää olla tällainen yhtäköyttä yhdistys.
No sitten täällä oli kysymyksiä myöskin, mikä liittyy turvallisuuteen. Kysyttiin, meillähän on Espoo kasvaa kovaa vauhtia aika ajoin. Tulee huoltajalta suoraan sähköpostia siitä, että miksei me ole puuttuneet siihen, kun jonkun koulun lähellä liikennejärjestelyt on sellaisia, että on isoja riskejä. Taitaa tulla poliisillekin. Kyllä. Ja meillähän on Espoossa kaupunkiympäristön toimiala, joka näistä huolehtii, ja mulla on hyvä kollega siellä Olli Isotalo, ja Ollille laitan näitä huoltajaviestejä paikkoja. Olli lähettää sitten sinne ihmisiä tekee selvityksiä. Kyllä tämä koulupolku halutaan turvata. Joo, ja samaten meiltähän pyydetään lausuntoja niin, ja meille tulee myös sitä palautetta ja me käydään sitten katsomassa niitä paikkoja. Tietysti keskustellaan sitten infrasta vastaavien tahojen kanssa ja sitten tietysti me valvotaan sitä. Mutta kun ongelma on se, että aika usein ne koulutiet on suunniteltu hyvin turvallisiksi, mutta sitten kun me, jotka käytetään niitä, ne aikuiset kouluteitä, niin me tavallaan pilataan se hyvä ajatus sillä, että me ei noudateta niitä sääntöjä, mitä siellä on laitettu. Ja se esimerkiksi näkyy sillä, että vanhemmat kun tuo lapsia kouluun, kun se lapsi on siellä oma auton kyydissä ja sinne ajetaan rauhassa, sinne jättää se lapsi sinne. Sitten kun se lapsi on sieltä pois, niin sitten me tajutaan, että sinne tuli sinne kiire sinne töihin. Ja sitten me lyödään lämät iskiä ja ajetaan kauheata vauhtia pois, unohtamalla, niin kuin, että unohdetaan ne kaikki muut siellä lapset, jotka siellä liikkuu. Ja tämä on valitettava usein tällainen, että kyllä siinä on hirveästi syitä, miksei ne tuntuu vaarallisina ne tiet, mutta kyllä niihin tehdään paljon yhteistyötä niihin suunnitteluun ja miettimiseen, että miten ne olisi turvallisia. Toi kovat nopeudet, sehän on ihan hienoa, että aina kun koulut alkaa, niin poliisi valvoo tehostetusti koulujen lähistöä, että se on ennaltaehkäisyä. Tuosta tulee mieleen, kun puhuit, että iskä kuljettaa, niin he tekee, ja kun oli reksinä, niin joskus aina sitten katsottiin oikein, metsästettiin myöhästyviä, ja 3/4 selityksestä oli se, kun iskä lähti myöhässä. Niin, sillä oli hyvä selitellä sitten, kun iskä koulun päälle pääsi, niin kyllä siinä se kaasujalka meni. Pitäisikö tässäkin antaa sille se lapselle se meidän aika, että me turvataan se oman lapsen koulutie sillä, että meillä on otettu riittävästä aikaa siihen niiden muiden lasten. Niin kuin hirveän usein se menee siihen meihin aikuisiin, mitä me tehdään niiden lasten kanssa, jotta ne ei joudu se harmin tielle. Ja sitten siinä on sellainen kyllä, kun lukiomaailmasta tuun, niin kyllä lukiolaiset seuraa omien huoltajansa liikennekäyttäytymistä, ja se on se varmaan se, mistä se usein omaksutaan. Ja kun autokoulukin on lyhentynyt aika paljon, että tavallaan mikä ajotyyli ja kuinka suhtaudutaan muihin liikkujiin, niin ne on sellaisia isoja asioita sitten. Sen verran, jos saa mainita, siellä tuli kysymys siitä, kun tuli näistä koulujen ympärillä valvonnasta. Tuli kysymys, että miksi joissain kouluissa poliisi käy usein. Mutta mehän käydään kouluissa tosi paljon. Sehän ei ole mikään niinku salaisuus. Ja mehän ollaan itse asiassa opetuspalvelu ja kaupungin kanssa sanottukin jossain vaiheessa, että me pyritään lisäämään sitä läsnäoloa niissä kouluissa. Totta kai me käydään siellä hälytystehtävillä silloin tällöin, kun siellä on aggressiivinen tilanne tai joku omaisuusrikos tai löytyy sinne kuulumattomia aineita tai esineitä, niin poliisipartiot käy siellä. Sen lisäksi me käydään tervehtimässä niitä lapsia. Viimeksi tänään ollaan käyty sattumanvaraisesti kouluissa tervehtimässä lapsia poliisiroolissa, vähän niin kuin morottamassa. Sitten me tehdään sitä konsultaatiotyötä siellä, eli käydään tapaamassa rehtoreita ja opettajia, niin me ollaan otettu tavaksi, me hyvin usein mennään virkapuvuissa, jotta lapset tottuu siihen, että poliisiin voi törmätä ilman, että on vaarallista tai mitään. Ja sitten vielä 4. on se ennaltaistävä työ, mitä me tehdään, eli me käydään vähän katselemassa niissä kouluissa välillä, että mitä ne oppilaat puuhaa siellä, onko siellä tapahtuuko siellä rikoksia, ja millaisia rikoksia, ja tätä me tehdään sillä tavalla tietysti, että kouluhenkilökunta sen tietää, että emme salaa mihinkään kouluun mennä, mutta sen takia poliisia ehkä näkyy kouluissa enemmän kuin sanotaanko 4-5 vuotta sitten. Se on ihan tarkoituksella tehty meillä. Voin tässä katsollekin kertoa, että muistan kun kerran tavattiin, niin taisin itsekin esittää sellaisen toiveen, jota te kiitettävästi noudatitte. Meillähän on peruskoululaista, meillä on yli 10 000 sellaista lasta, jotka tulee pitkiä poikin maailmaan. Ja heillä on hyvin erilaisia käsityksiä, muun muassa sitten, että onko viranomaiset yleensä, onko poliisi erikseen, niin on sellaisia, että poliisi
voiko poliisiin luottaa. Se on varmaan tuttua, että eikin saatetaan suhtautua niin, että ei uskalleta puhua tai ei ymmärretä, että te olette kansalaisia varten, ettekä te vallanpitäjän puolesta ketään täällä pamputtele. Vähän se on karrikoiden. Mutta siis tämä on todellinen, niin mehän tehdään valtavasti työtä siitä, että ihmiset, jotka tulee sellaisista maista, joissa viranomainen ja varsinkin poliisi on viimeinen viranomainen, johon luotetaan. Kyllä. Niin kun me yritetään täällä olla se, että me ollaan se luotettava viranomainen, että me ollaan kaikkien viranomainen täällä, että poliisihan on asiakaspalveluammatti, eikä käskyvalta sillä tavalla. Meillä on tietysti tietyt velvollisuudet, sitten kun meillä on tietyt edellytykset, niin meillä on aina edellytykset ihmisille antaa määräyksiä ja rajata heidän perusoikeuksiaan, mutta ne tulee siellä myöhemmin. Me tavataan esimerkiksi maahanmuuttajataustaisia ja yritetään kertoa siitä heille, että miten suomalainen poliisi toimii, koska me ymmärretään se, että heidän kotimaassaan voi olla sukupolvien ajan ollut poliisi semmoinen viranomainen, jonka jäljiltä ihmisiä on pitkiä aikoja syyttömänä vankilassa tai karkotettu maasta tai jopa jotain pahempaa. Ja se on todella iso haaste meille sen asian niin kuin ja sen luottamuksen luominen niihin kansalaisiin samalla tavalla kuin meillä on syntyperäisiä suomalaisia. Mutta me saadaan hyvää apua, me saadaan opetuspalveluissa on paljon maahanmuuttajataustaisia, nuorisotyössä on paljon maahanmuuttajataustaisia, kuntien, kaupunkien, hyvinvointialueen viranomaisissa meillä on vapaaehtoisjärjestöjä. Oikeastaan se haaste, mikä meillä tällä hetkellä on, että poliisilla on vielä toistaiseksi niin hyvin vähän käytössä sitä ammattiosaamista nimenomaan maahanmuuttajataustaisista, että meille tulee koko ajan lisää kulttuurin ja kielen ja tapojen ymmärrystä, mutta se kehittyy hirvittävän hitaasti, mutta niin me tehdään kovasti töitä sen eteen. Että siinä on ihan yhteinen missio tämän luottamuksen rakentamiseen. Näkyykö tämä somessa, käykö nuoret sellaista keskustelua, koska kyllä myöskin nämä maahanmuuttajataustaiset nuoret siellä somessa on, niin onko se törmännyt sellaiseen, että puhuttaisiin, että olisi viranomaiset yleensä luotettamisia? No kyllähän siellä somessa varmasti sellaistakin keskustelua on. Ja kyllä tässä niin kuin viime aikoinahan on keskusteltu myös monien ihan kuntien ja koulujen kanssa myös tästä, että on kouluissakin levinnyt se sellaista vasikoinnin, tämmöistä, että ei saa vasikoida, että ei pelkästään poliisiin, vaan ehkä ylipäänsä aikuisiin ja muihin, että semmoinen yleinen luottamus siihen, että aikuiset voi puuttua, pystyy puuttua, on keinoja puuttua, niin on ehkä semmoinen yleinen, mitä sitten nuorilla voi olla sitten luottamuspulaa, ei pelkästään poliisiin. Ja just sitä, että jos vaikka on uhkailua tai muuta, niin ei uskalleta kertoa. Ja meidän tapauksissahan nyt ihan monista muistakin syistä totta kai, niin sitten näkyy just sitä, että noista ollaan aika monissa tapauksissa eka taho, jolta apua vaikka pyydetään. Ja tämmöiset voi olla yksi syy, totta kai häpeää ja kaikki muut sitten siellä. Mutta joo, näkyy tuollaista keskustelua somessa ja ehkä se just, että mitä tuossa toin vaikka TikTokista ja missä paljon tunteja vietään, minkälaista sisältöä nähdään, niin se on kanssa just tämä, minkälaista keskustelua vaikka nykyään pitää käydä kouluissa ja kotona ihan näistä tämmöisistä arvoista ja siitä, että keihin voi luottaa ja muuta, niin se kannattaa ottaa huomioon, että siellä somessa voi tulla just ihan virheellistä ja väärää tietoa vaikka tämmöisistäkin seikoista ja olla sellaista sisältöä, joka pikkuhiljaa sut sinne hukuttaa sellaisen tietynlaiseen sisältöön ja oot jossain omassa kuplassa, missä näet, mikä vahvistaa tietynlaisia uskomuksia ja ajatuksia. Että sillä valitettavasti on kyllä tällaisia negatiivisia ominaisuuksia sillä sosiaalisella medialla ja niillä algoritmeilla, mitkä sitä ohjaa. Onko sellaisia kokemuksia, kun nuorten ajankäytöstä puhutaan paljon ja sen pitäisi olla noin kuin Hannu tuossa kuvaili, että me tarjotaan hyviä harrastuksia. Meillähän on tällainen Espoon harrastamisen malli, jossa liikuntaseurat ja kulttuuritoimijat, muun muassa taiteen perusoppilaitokset on mukana. Ja itse asiassa tuossa ihan loppukeväästä ja nyt on ollut toinenkin kokous, niin nostan hattua meidän urheiluseuralle, jotka on tullut mukaan tähän, kun hyvät urheilijat on tietyllä tapaa sen kaveriporukansa auktoriteettia, että näitä urheilijoita pyritään käyttämään myöskin sen hyvän levittämisen ympärille, että hyvä urheilu on tällainen ready-kaveri, joka auttaa, tukee kaikkea ja varsinkaan ei syyllisty mihinkään kiusaamiseen tai tällaiseen. Ja
Musta se on aika hieno juttu. Siinä taisi olla 18 Espoon suurinta seuraa saman pöydän ympärillä, koska kyllä se näkyy sitten helposti tällainen negatiivinen ilmiö siellä seurojenkin toiminnassa ja niiden lasten sosiaalisessa kanssakäymisessä. Mutta miten tämä kännykkä ja yö? Niin, no tuossa koukuttavuudesta puhuinkin, mutta kyllähän se lasten ja nuorten aivojen kehittyminen ja hyvinvointi ja mielenterveys, niin kyllä niihin vahvasti liittyy nykypäivänä se, että ollaan tukemassa myös sitä puhelimen käyttöä ja asettamassa sille rajoja ja tukemassa lapsia ja nuoria siinä, että miten niitä rajoja asetetaan, esimerkiksi miten yöllä ei käytetä. ja koska erityisesti silloin ihan tälle aikuisenakin, että jos itse vaikka joskus on TikTokkiin mennyt väsyneenä iltana, niin sehän on just se hetki, kun sinne jää jumiin ja milloin sieltä ei pääse pois, jos ei ole jotain ruutuaikarajoitusta. Että valitettavasti onneksi meillä on EU-tasosta lainsäädäntöä vasta astunut voimaan, jonka tavoitteena on näitä koukuttavia algoritmeja vaikka suitsia ja toivottavasti pääsee puremaan näihin alustoihin. Komissio on aloittanut menettelyitä monia alustoja vastaan, mutta tällä hetkellä ollaan tosi haastavassa tilanteessa kaikille kasvattaville aikuisille ja totta kai lapsille ja nuorille, koska ne alustat vie paljon aikaa ja vaikuttaa hyvinvointiin. Ja tämä nyt sen takia kysyin, koska tämä väsyneisyys ja haluttomuus liittyy kaikkeen. Sitten sen tiedän, että ihminen kun on, ja varsinkin nuori on hyvin väsynyt, niin silloin sulla ikään kuin laskee se sun henkisen suojauksessa taso. Että sä otat vastaan sellaista, mitä sä et ehkä kirkkain levänneen mieli ja aivoin ottaisi vastaan. Että jos tulkitse sua, niin tällaista sä vähän puhuitkin. Joo, kyllä, just näin. Ja, itse en ole psykologi tai tiedä niin hyvin mutta että miten meillä muut asiantuntijat ja miten tämä nähdään, niin kyllähän se on se, että mihin sitä aikaa käytetään. Käytetäänkö se nukkumiseen vai somessa olemiseen sama kuin se, että käytetäänkö se harrastuksissa olemiseen vai minkälaisissa piireissä pyörimiseen, niin sama tietyllä tavalla että miten voi tukea sitä hyvää arkea. Niin sillä on merkitystä, kenen kanssa sitä aikaa Kyllä. Ei ehkä se, että mitä teet. Että ei tarvitse keksiä mitään monimutkaista, mutta se kännykän tuijottamisen sijaan niin saa jotain muuta yhteistä tekemistä, yhteistä ajankäyttöä siihen. Ja sitten jos vielä saisi silleen, että jollain tavalla pystyisi keskustelemaan sen lapsen kanssa siitä, että mitä asioita se, niin kuin, että se joskus näyttäisi sitä omaa somekuplassa aikuisille, että hei tämmöistä syötettä mulle tulee sieltä. Niille tulee kaiken näköistä ja niiden pitäisi ehkä oppia siitä ja sen luottamuksen kasvattaminen sen vanhemman kanssa siitä, että se voi näyttää, että mulle tulee tällaisia. Ja sitten kun sieltä tulee se epämääräinen kalastelu tai rikokselta näyttävä, niin myös sen se lapsi uskaltaisi sille vanhemmalle näyttää ilman, että se vanhempi heti suuttuu, koska se lapsi ei välttämättä pysty millään tavalla estämään sen niin kuin asian tulemista silmille, niin sen keskusteluyhteyden pitäminen sen lapsen kanssa, että pystytään puhumaan asioita, ei ne kaikkea koskaan meille kerro. Ja aina ne tekee kolttosia, ei kenenkään lapsi ole ihan täysin puhdas pulmunen, mutta että se pysyisi tietyissä rajoissa ja se luottamuksellinen suhde, että sitten kun se lapsi on pulassa tai hädässä, niin silloin se isä tai äiti tai huoltaja tai joku henkilö, joka vastaa sen elämästä ja kasvatuksesta, ja sille edessä uskaltaa se lapsi sanoa. Se pitäisi aina varmistaa, että semmoisia henkilöitä on läsnä silloin, kun se lapsi sitä apua tarvitsee. Ja se on tosi iso asia myös siinä, että se lapsi säästyy monelta harmilta, että se pystyy riittävän ajoissa kertoa niistä huolistaan ja peloistaan jollekin aikuiselle. Kun tämän illan teema on turvallisuus, niin fakta on se, että varmaan 90% lapsista arvostaa sitä, kaikessa hiljaisuudessa on joku, että omat huoltajat tai koulu, joku asettaa rajat ja ohjaa sitä käytöstä. Koska silloin me laitetaan lapsi turvattomuuden tilaa, jos me ollaan niin löperöitä, että me ei puututa huonoon käytökseen, että saa elää niin kuin vanha kansa sanoo kuin pellossa. Et silloin me vahvistetaan niitä ikäviä kielteisiä piirteitä ja sitten se alkaa helposti karata käsistä. Et ei se terve lapsi siitä pahastu, jos puuttuu sen käytökseen. Sitten toinen on luottamus, koska itsellä on ollut sellainen onni olla lukioreksinä. Paljon puhuttiin ja käytökseen puututtiin, mutta ei tarvinnut koskaan tehdä mitään kurinpitotoimia, koska
fiksu keskustelu auttoi ja kyllähän ne toinenkin osapuoli kykeni argumentoimaan sitten, että miksi hän oli jotain tehnyt. Ja se, mihin Hannu viittasi tässä, niin pitää myöskin ymmärtää, että nuoruuteen kuuluu tietty oikeus erehtyä. Sitten me korjataan se. Hyvä. Sitten vielä mitä kaupunki tekee, niin meillä on toimialalla tällainen kouluturvallisuustyöryhmä ja Hannukin on siellä vierailu ja meidän juristi Tiina sitä vetää, siellä on aluepäälliköitä ja muita, että me käydään tätä jatkuvaa keskustelua tilanteesta ja someturvan kanssa meillä on joka kvartaalin välein tällainen, te esittelette meille, millaisia yhteydenottoja on ollut ja siellä on tehty isompaa tilastointia ja silloin kun te ekan kerran esittelitte sitä, niin kyllä ainakin itse olin siitä hämmästynyt, että tämä kaikenlainen seksuaalinen häirintä oli siellä niin korostunut ja yleistä. Ja se näyttäisi olevan lapsille sellainen, että siitä on vaikea puhua jotenkin omien vanhempien kanssa, niin miten sä sitä kommentoisit? Joo, se oli hyvä nosto ja vähän sitä siinä alussa mainitsinkin ja meillä tosiaan Espoosta niin valitettavasti se yleisin rikos niissä tapauksissa, missä me katsotaan, että on joku rikos tapahtunut, on just tällaisia lapsiin kohdistuvia seksuaalirikoksia. Ja käytännössä sehän joku huoltajasta oli ihan kysynytkin, että jos saa tämmöisiä epäilyttäviä yhteydenottoja tai ihan vaikka, että joku aikuinen lähettää alastonkuvia lapselle, niin miten pitää toimia. Niin ehkä ihan sitäkin voin tässä nyt vielä sen korostaa ja sanoa, että niistä ilmoitus poliisille heti, eli hyvin matalalla on siellä se kynnys, missä rikoksen tunnusmerkistö jo täyttyy ja siinä kohtaa, kun lapsi kääntyy puoleen, että hei, nyt on joku ottanut epäilyttävästi yhteyttä, vaikka näyttäisi Snapchatissa, että on ehkä toinen 13-vuotias tai 14-vuotias, niin siihen kannattaa hyvin kriittisesti suhtautua, että onko oikeasti vai voisiko olla valeprofiili kyseessä, niin kannattaa vaan poliisille ilmoittaa. Eli tämähän on tämmöinen ilmiö, että siellä tyypillisesti sitten tilin takana on ihan rikollinen, joka on ottanut satoihin muihinkin lapsiin ja nuoriin yhteyttä. Eli varmaan monilla on tullut, tai jos ei ole tullut, niin ehkä tämän jälkeen voi kiinnittää huomiota. Aina valitettavasti säännöllisin väliajoin tuolla mediassa on näitä uutisia, että sitten kun poliisi on saanut rikollisen kiinni, niin asianomistajille näitä lapsia on yleensä sitten kymmeniä tai satoja. Että siksi niistä on tosi tärkeää ilmoittaa poliisille, että siinä voidaan ennaltaehkäistä tosi monia tilanteita. Kyllä, ja se, että poliisin nettisivuilta löytyy useilla kielillä ne ohjeet, miten meihin saa yhteyden. Ja se, että ottaa meihin yhteyden, ei tarkoita vielä, että siitä kirjataan rikosilmoitusta, vaan me pystytään neuvomaan ja ohjeistaa ja kysyä lisätietoja tältä henkilöltä, että onko se rikos vai ei, ja sitten me kirjataan siitä sitten se rikosilmoitus, jos se on. Mutta hyvin matalaa kynnyksiä siinä tapauksessa oma lapsi tulee kertomaan tämmöistä epäasiallisesta tavoittelusta tai kuvien lähettelystä, tai jos on jo lähettänyt omia alastonkuviaan tai saa joltain alastonkuvia, jotka ei ole suorassa seurustelusuhteessa tai tällaisia on hyväksyttäviä tietysti myös olemassa, että ne, jotka on parisuhteessa, niin tietysti tekevät mitä parisuhteeseen kuuluu ja joillekin se kuuluu, että se alastonkuvat lähetellään. Mutta jos tulee tällaisia, jotka ei kuulu siihen lapsen normaali elämään, eli hyvin pienten lasten tai joku aikuinen ehkä yrittää tavoitella tai joten, niin yhteys poliisiin ja me sitten neuvotaan. Meillä on neuvontapalveluja, joissa sanotaan ja arvioidaan yhdessä sitä tilannetta ja poliisi ottaa sitä sitten ohjat, jos siellä todetaan, että siinä on syytä epäillä rikosta. Ne on tällaisia. Vielä katselin, jos muistiinpanoja oli kysytty nasujaisista, että tässä on paljon puhuttu Espoossakin tästä ilmiöstä ja meillä on tänään viimeksi aamulla keskusteltu lukiolinjan kanssa ja ensi syksynä tehdään sellaisia toimia ja toivotaan, että yksikään uusi lukiolainen ei niin lähde ja lukion kakkosluokkalaiset, jotka on vastanneet tästä järjestävästä tahosta, niin ne loppuu, että sen tilalle keitetään joku muu lämminhenkinen yhteisöllisyyteen kasvattava tapa ottaa uudet lukiolaiset vastaan yhteisön jäseniksi. Tässä Hannun kanssa vähän ne tilaisuutta puhuttiinkin sieltä. Sulla on tainnut olla tämänkin asian kanssa vähän hommia. Joo, kyllä on ja valitettavasti ne, vaikka niillä osalle ihmisistä ja isolle osalle ehkä onkin hauska merkitys niillä nasujaisilla, niin täytyy muistaa, että siinä on semmoinen
ryhmäpaine, joka pakottaa siihen osallistumaan myös sellaisia lapsia ja nuoria, jotka ei oikeasti itse haluaisi siihen. Ja se ei voi olla niin tästä asia, jos sä alistut johonkin nöyryyttävään kohteluun tai kiusaamiseen, mitä sä et itse halua, että sä pääsisit jonkun oppilasyhteisön jäseneksi, niin se ei voi sillä tavalla olla. Eli kyllä mä niin kehottaisin siihen, että näihin nasuja, jos niitä halutaan järjestää jonkun oppilaskunnan tai oppilasryhmän niin kuin nimissä tai tekemänä, niin ensin käytäisiin jonkun aikuisen kanssa keskustelua niistä pelisäännöistä, miten niitä tehdään. Ja sitten tehdään niiden pelisääntöjen mukaan, että siellä kaikilla on hyvä olla. Ei se sitä tarkoita, että siinä jonkunnäköistä niin kuin hauskanpitoa voisi olla, mutta se rikos pitää välttää siinä. Sitä täytyy aina muistaa, että kun niitä keskenään järjestetään, niin kukaan ei vahdi sitä, että tuleeko sinne jotain ulkopuolisia tai tuleeko sinne jotain asiaan kuulumattomia ja osallistuu siihen tekemiseen. Että siellä on aina olemassa niitä riskejä, että ulkopuolista osallistuu siihen ja sitten tapahtuu jotain, jota ei ole suunniteltu ja vakaviakin rikoksia saattaa tapahtua. Että pitäisi niinku aina miettiä tällaisten oppilaiden ja oppilaskuntien tai muiden järjestämien tilaisuuksien kanssa, niin keskustella jonkun kouluhenkilökunnan ja sitten viime kädessä, jos ruvetaan miettimään, että onko se yleisötilaisuus, niin sitten poliisiin yhteys, koska sitten siihen tarvitaan erilaisia lupia ja järjestelyä sen järjestämiseen. Ne onnistuu kyllä, siitä ei ole kyse. Et mekin halutaan, että nuoret pystyy keskenään järjestämään turvallisia tapahtumia, siitähän ei ole kyse, mutta kun me halutaan varmistaa, että ne on kaikille turvallisia, niin me joudutaan tiettyjä asioita sitten esittää sinne ja jopa määrittelemään sen turvallisuuden varmistamiseksi, mutta sekin on yksi, mitä nuoret, ne on fiksuja, ne on oppivia, niin jos halutaan järjestää tällaisia, niin me opetetaan ja autetaan. Kyllä me neuvotaan, kun riittävän ajoissa on meihin yhteydessä. Joo, näin se on. Ja sitten siihen liittyy vielä, kun yksi laittaa someen, että hei, meidän koululla on tänään tällainen, niin sehän taitaa olla, kun pensaa heittäisi liekkeet, leviää nopeasti. Nyt se on tällainen avoin kutsu parteihin Haukelahden rannalla. Joo, kyllä se some. Se tuo juttuja kouluun ja sitten myös noista varmasti helposti leviää myös. Kyllä, joo. Materiaalia, mikä voi aiheuttaa vahinkoa sitten vielä pitkään. Se on just näin sitten, kun kokoontuu ihmisiä, jotka on tunne toisiaan eikä jaeta yhteisiä tapoja, niin sitten sotku on valmis. Mutta sen uskalla luvata, että ensi syksynä pärjätään paljon paremmin näiden. Toivottavasti tämä poliisiakin helpottaa. Juu, meillä on 3 minuuttia aikaa suunnilleen pitää. No niin, ryhdytäänkö sanomaan loppusanoja? Ensinnäkin niin lämmin kiitos Kaisa ja Hannu. Oli kiva saada teidät tänne. Harvoin tunti menee näin nopeasti. Sitten ennen kaikkea kaikille espoolaisille haluan sanoa sen, että espoolaiset koulut on edelleenkin turvallisia. Meillä ei ole, eikä ihan hyvin tule metallinpaljastimia. Meillä on turvallisuutta parannettu. Meillä on joissakin kohteissa, jos on paljon ilkivaltaa, niin valvontakameroita ja joidenkin koulujen sisältä löytyy ne, että me voidaan myöskin auttaa sit tutkinnassa, jos on tällaisia katsoissakin. Olet varmaan katsonut aika monen koulun videoita, mitä siellä on osana tutkintaa. Meidän nuorisosta 90%, kun meillä on tämä kouluterveyskysely, niin 90% voi hyvin, heillä on harrastuksia, hyviä kavereita, he on riittävän fiksuja välttääkseen nämä somen karikot. Ja sitten niille, jotka joutuu vaikeuksiin, me tehdään kaikkemme, että tämä meidän tukiverkko toimisi ennen kaikkea taisi ennaltaehkäisevä. Ja siinä me tarvitaan niin poliisin kuin someturvan kanssakin hyvää yhteistyötä. Eli lämmin kiitos teille, että ehditte osallistua tähän iltaan. Kiitos. Kiitos.